Sitten mennään Jaa, morjesta, tuttuja tullut. Tuttuja tullut. Ei muuta kuin takkia pois, on vitosen per pers. Mistähän piikkii? Pikki. No siinä on Reikkala. Tervetuloa. Kiitoksia. Täällä on kovaa menoa tänne. Morjesta. Tervetuloa katsoa taas Rykäälle TV:tä. Tässä on vähän kovat taloudelliset ajat ollut myös Rykäleillä, niin joutuu vähän nyt halvempaa viinaa ottamaan. Niin. Mutta ei mitään. Me päästiin tänne Rykäälle baariin ja täällä on oikein erinomaisetkin hinnat. Täällä on halvinta viinaa mitä löytyy ja se on Rykäleille passaa. No ilman muuta. Meidän baarimikko ilmeisesti antaa meille jotakin juomia ja päästään arvottelemaan ehkä, että mitä siellä on sisuksissa. Täältä löytyy kuulemma hyvä talosiideri myös. Joo vai. Sitä oota innosta päästä maistamaan. Meidän fani on antanut meille tuhtin pöntö kotitekoista siideriä. Ja Kiitos Keijolle. kiitos Keijolle. Ja tästä meidän baarimikko vääntää meille sitten ihania kautta kamalia drinkkejä. Kunhan päähän mennä, niin se riittää Rykääleen. Ja haläpää. Niin. Saataisiko me baarimikolta sitten ensimmäinen juoma? Totta kai. Olkaapa hyvä. Kiitoksia. Onko tämä juoman nimi mikä? Kreikkaava kampa. Kreittaava kampa. Kreippaava kampa. Joo, kyllä tämä on selkeä. Täällähän on tämä meidän menun näköjään. Vaan tämä nimi antaa kyllä vähän osviittaa mihin päin lähtee. Kyllä, se tekee juurikin sen. Elikkä me arvotellaan aina, että mitä meidän baarimikko on meille antanut ja vääristä vastauksista tulee sitten penaltia lopussa ja sitten lopuksi tehdään kunnon rankkudrinksu, joka me juuvaa sitten menemään. Elikkä ohelle tulee tuo siideri ja Ohelle. sitten nopilla tulee 2 juomaa tosta listalta. Näin. Joo, eli eka arvotaan se alkoholi sinne ja sitten mahdollinen lisäalkoholi tai mikseri. Aivan. Kyllähän se tuo. Oi, että ei tämä kovinkaan herkullinen. Kyllä, nyt on panostettu siihen, päästään mahdollisimman halvalla kämpiin. Ei muuta kuin arvaukset sisään. Minä olen laittanut. No niin. Minä sanon ensin, eli siinä on varmaan extra lonkku, kreippi ja kambiina ollut tässä. Makuuhan ei siis siltä ja niin nimikin. Mulla on 136. Elikkä Keijo, siideri, No se on ykkönen on aina. kampiina ja extra long. Eli sama vastaus kuin mulla. Kyllä. Ja vastaus on oikein. No niin. No maistuuko? Kyllähän tätä juo, saatana näin. Näillä hinnoilla ainakin. No, nimenomaan. Me voitais kyllä kaljat juo tähän väliin, niin Toki. Se oli kyllä maistuu. Se on 2 euroa kappale. pistä pikki. Joo, totta. Toki. Olkaa hyvä. Oho, tää on kupaaria myyty. Parasta. Tässä on kyllä kovin hintalaatu. Ding. Ding. Jaha, pitäisikö me tilata toisen drinkin? Ootas tilalle. Olkaapa hyvä. Pistetään rinkki. Kiitoksia. Kiitoksia. Skippistä. No näyttääkin hyvältä. Mutta mikä maku? Maku ei hyvä. Mun mielestä tää on parempi kuin se Ai saatana. Ehkä vähän tommonen... Perseen maku. Tämä nimi on Ullotus. Ei tämä ollutkaan niin hyvä mitä mä... Ei ollutkaan niin maulla. Ensi huikka, niin mä ehkä tiedän toisen aineen ainakin. Mullakin on vahva epäilys siitä kyllä. Rankku menee, että väärinarvauksesta miinuspiste. Sen verran kun tulee rankkuja, niin sen verran nakataan ainesosia. Sitten lopussa rankku. Tulee semmonen kunnon koktaili. No sehän kuulostaa hyvältä. Minä en tiedä mahtavaa.
Ei vittu, nämä menee päähän nämä viinat. Nyt? Joo. Ei saatana. Joo. No, mä arvaan näin. Minä veikkaan, että tuossa oli kreippilonkkua ja sitten oli Rainbow Festivalia. Ei vittu, nyt kun sanoit tuo kreippilonku, niin sehän täällä vissiin maistukin. No, mitä nää sanoo? Tupla keijosiiderit ja sitten 8 sitrusdemouka siihen kyllä. No kummallakaan ihan oikein mennyt. Oikea vastaus oli kuitenkin Grape-laitti No niin. ja Battery-laitti. Ei perkele, se kävi mulla toisena mielessä. Ei kyllä käynyt sana mielessäkään. Yksi virhe tuli, mutta sulla ei vissiin mennyt kumpikaan oikein. No ei, oli jotenkin niin hiivan, että mä haluan tätä niin tuplalenditsä. Tuplan leneellä. Mä kuulin tässä pieniä huhuja, että Rykälle parissa saattais Blackjackiakin pystyä pelaamaan. Kyllä. Täällä toimii Pitäisikö käydä koettaa? Kyllähän Rykällelle pikku uhkapeliin maistuu. Mä voitais ostaa vitosella merkkiä ekaa tuosta ja piikkiin sitten. Lopuksi maksetaan pelimerkeillä takaisin ja jos jää vaijaaksi, niin sitten otetaan rankkuja. Tässä olisi. No niin. Kato. Kasinosäännöillä 16 jakaja ottaa lisää. Kyllä. No niin. Minäpä nakkaan tuohon yhden merkin kyytiin. Tätähän pelaa. No minäkin sievästi lähdin. No. Oi! Oho. Joi. Mukillahan saatti saatana. Toki sai naisen. Vittu, tätä iski Sinä sait niin. Sieltä. Tiedän. Pesä. Yli. 15. Ja 12. Oi. 18. Voitit Talo voittaa. No No niin. ottaa uudet drinkit. Otetaan uudet rinkit. Jano. Tuu. Entäs? No niin. No niin. Tää mennään tonne diskon puolelle siksi. Niin joo. Käytiin tanssilattialla saakeli joraamassa. Oli kovat bileet. Jaha. Uudet drinkit. No niin. Näyttää ihan oluusa. No niin. Maistuu ihan. Nyt puskee tuo Hiiva. Keijon kotiikin, niin joka juomassa. On kyllä hiivaisa satana. Hyvin mieto maku on sillä kaikin puolin kyllä. Niin. Just se, että ei niinku pomppa mitkään maku oikein liian. Nyt on alkaa saakeli Rykälle pahtaa omaa. No, ei tää tulla mitään juoksu tuli mieleen. Mikä tämä juoman nimi on? Tämän juoman nimi on Keväämällä. Hyvä paari. Tän pitää tulla uudestaan. Muistakaa muuten tykätä ja kommentoida ja jakaa. Rykälle kiittää. Kertokaa kommenteissa mitä haluatte nähdä seuraavassa jaksossa. Mulle tulee tossa maistuu omena vielä, minä pystyn sen vielä tähän kyytiin pajaksi. Voi vittu, onko se sekaa? Mut sullahan on vittu lukittu vastaus tuolla jo. Onko? No onhan se vittu kun paperille laitettu. Mukin vastaus on 11 ja 7. mulla 11 ja 17. Mutta mä olisin vaihtanut 11 sen 16 sen nyt myöhemmin, mutta en saanut vaihtaa, niin mennään tällä. Oikea vastaus olisi 5 ja 16. Mutta Kato, mä sanon, että se on se sekaavassa Mutta- saata. No, nyt oli kyllä Baarimikolla kävi silleen, että valitettavasti tätä Rainbow Vaalea Lager ei löytynyt varastosta, joten käytimme kotimaista Ei löytynyt. olut, pehmeä lager. Mikä baari saata? Äsken tarjottiin. Tästä ei kyllä makseta. Tämä oli huijaus, me ei ota tästä kuin yksi virhepiste. Koska ei tullut, ainekset ei ollut sitä mitä nopaat näytti. Kyllähän Rykälle olisi saatana kupari erottanut. Mistä? Mä en ota blackjackia taas. Ei muuta kuin kortit jakoon. Blackjack. Minä pistän yhdellä merkille. Kyllä, minä lähden hevostelen 2. Oho! Kyllä, ja nyt kato. Katohan, Keijolla on Tupla käsi jäkkä. saatana. Keijolla on kunnon Keijon käsi. Noniin.
Nehän voit jakkaakin saatana. No jaetta. Kato. 20. Keijolla kävi lappu kyllä saatana vittu. Minä jään tähän. Kuvaa. Ai 10. saakeli ja... Kato. 21. Vaan tämä säästyy. Se on pläkääri. Kaikki muut hävisi. Niin. Niin. Se on rahamiehiä alkaa olemaan. Nyt samaan verran millä aloitin. No. Jaha. Miten No niin. maistuu? Oh. Ei tämä nyt Oh. niin paha ollut. Ei. Ei ollut kyllä niin paha saatana kuin kakkonen, mutta enemmän hyvääkään olla. Ei niin paha kuin kakkonen. Saimmeko kyyppäri seuraavaan juomaan? Kato, minulla on voittoputki. Rykäiletpä ne diskon puolelle. Näkää vähän jorra. Ai, hengästyttää saa. Joo, tuo ainakin Joo, pitää... ensimmäisenä löytyi. Löytyi ensimmäinen löytyi. Nyt on muuta hirveän makuinen renkki. Oo, ihan vitun kauan. Miksi se parmikko kyhertelee siellä? Tämä on kyllä ihan vitun kauan. Eihän lukitte, jos pistää sulukeisiin. No, ei mulla tarvitse, älä kirjoita sinne. Minä kyllä vittu nopeaa luin. Tämä on kyllä hirveämpiä juomia, mitä on eläessään juonut. Itse tämä luki. Mulla on pakko antaa tälle kyllä, vois kyllä pisteetkin antaa näille. Tämä on kyllä vittu 5/5. puoli tähteä. Minä lukitte kyllä suoraan tämä vastaan. On niin hirveetä paskaa, että mä haluan, Joo. että mä tiedän tämän. No niin. Molemmat veikataan, että siinä on ainakin Tapioa. Tapio oikein. No niin. Sitten meillä Sitten on- minä veikkaan, että siinä on keijosiideriä lisää. Minä veikkaan, että siinä on kotimaista ipaa-kalia. No, se oli lähellä. Lisäksi oli vielä Rainbow Vaalea Lager. Ei, Rainbow Vaalea sitä Lager. vierestä. Ja tämän drinkin nimi oli Herkkujen lerkku. Ei Kato. saatana. Minä löysin kaljan mauseet. No hyvä. Pitäisikö ottaa puolivälin puhaus pikkuhiljaa? Ei, kun meillä on- Blackjackia nyt vittu. Niin. Pojat haluu pelata vittu. Otetaanko muuten puolessa välissä se, mitä me suunnitellaan? Mikä on puoli? Otetaan vaan. En mä muista mikä se oli. Lähdettekö pelaamaan Blackjack? Me pelataan. Mikä pyörä. Oi. Ei, saatana. saakeli. Myökö täällä vakuutuksia vittu? Myydään vakuutuksia. Onko vakuutuksia? Ei. En vitussakaan vakuutuksia. Ei niitä en ikinä osta saatana. En minäkään. Tarkoitus, että Ei. onko jakajalla Blackjack? Jakajalla ei ole Blackjack. No niin, minä en. Jaa. 4-14. 14. Ja yli. Ja yli. Ja 24. Saa ryypätä lisää. Jakaja hävisi. Talo tarjoaa kierroksen. Olkaa hyvä. Talon herkkua. Saataisiko me niitä pelimerkkejä myös? Ei on pelimerkkiä tänne. Tää on Blackjackia Pelimerkkiä. pelata. Älä nyt höplätä persaukisia. Persauksista alkaa riehumaan tuolta näin. Montako pelimerkki? 2. 2. Danke. Talo tarjoaa myös kierroksen. Otetaan se talon tarjoama. Mä näyttää vaarasta, kun tää pinkki. Pinkki on aina hyvä. Paitsi tämä. Hyi saa. Mitä tämä on? Keijo. Keijo siideriä raaka. Ei saatana, tämä on meillä vittu joka juomassa pohjalla vittu. Niin ei maistu. Kerrankin saa törmiksellä ei maistu. Oh. No niin. Juosikkona se. Vittu, Ei saatana. Mihin me jäätiin? Ollaanko me pelattu vielä se Blackjack? Pelattiinko me se? Ei me pelattu tästä Blackjackia. Niin. Vai pelattiinko me? Pelattiinko me Blackjack? Siis eihän me olla pelattu. Eikö se ollaanhan me pelattu? Miten mulla on muuten näin paljon merkkiä? Lisää Blackjackia vittu. En. Panokset töitä. Yhden merkin. No niin. Tänne. Eihän tuu minuutti.
Yeah. Ei saatana. Mulla on ihan vitun hyvä käsi tuota vastaan. No, Ei me vastakkain Ei pelata saatana. Ei, Niin, mä sit, tuota niin, minä ajattelen minua vastaan pelaamassa. Saatana minua vastaan pelaa vittu. Mehän lasketaan. Jääkö siihen? Mä vittu Mehän paskataan las- tuo vitun tuomari. Ja lasketaan vituusti kortteja, vie rahat No pois ja niin. hakataan jakaa. No ne. Jää. Näytä lisää. 18. Kato, Jää. pääset sammaan saada. Nice. 13. Pitäis päästä sitä pikku Ja kuvaa yli. satana. 18. 18. Tuli tassa. Tasa. Kaikki pitää merkkiä. No ne. Mä oottelen vanhaa epeliä. Väliääkö se on? No niin, kyyppäri, nyt vetää jatsia satana. Ai tanssimaan, mulla olikin tanssi. Puolet merkeistä panokseksi vittu laita. 2 merkkiä multa. Puolet merkkiä. Ihan vituusti. 2 kertaa saa uudestaan heittää noppia. Saa valita montako noppaa heittää Ei me uudestaan. tasan. Kyyppäri lähtee ensin, niin siinä on enemmän jännitystä. Niin monella vaajalla, 2. 2 vain. Pelkkien ylösijoille. Jatsilla tietenkin voittaa. Jakaja on kyllä... 3 0. Pokerisäännöllä. 2 paria. Siitä kun täkyy tulee saatana, niin... Pöytä lentää saatana. Kyyppäri näkkää uudet nopas nyt. Uusi jännitys vittu. Nottia vastaan. Sillä oli niin vittu kovaa pakkatus se vittu. Eikö ne se Kyllä tää käymä halus kannattaa aina ottaa vittu kolmosta. Tästä mitä sijaa vittu. Tullut. Se on kutosia vituusti. Nähän voit saatana saman Kutos tien vittu. Yhdellä heitolla. vuotti välissä. Saatana rykääle vittu. Kai minä jotakin extra pottia kissaan. Hei tähän nyt pari kertaa vittu tuleeko tää kyllä. Saat. Toki ekstra tulee. Jatsi jos tulee saatana niin kyyppäri juo vittu satana kusta. Kato, Oi. tuolla heillä saatana kutosjatsit saatana. Joo tuo kyyppäri juo mä kusta saatana vittu. Jos ei, niin saat juo tuolla. Kusta ehkä mahdollisesti juo. Saatana. Saat juo tuolla. Voit rahaa vitusti ja saat juo. Minä voitin. No niin. Saat vittu ilmasta viinaa. En tyrkäällä jotain ilmasta viinaa ottamatta vittu. Hyi vittu. Ja vitun paska No niin. baarissa. Anna kyyppärille seuraava juoma vittu. Pari pitää noin satana. Noniin. Nopaa. Oho. Tuli ja. Kusella pitää käyttää. Olkaa hyvä. Kiitoksia, kiitoksia. Se baarikko sanoo, että nyt on niinku baari spesiaali. Helman mutta mahdottoman hyvää kyllä on. Ei tuu taas tuo. Vähän voltti tuntuu tuolla. Tuo hiiva saatana. Vittu, miten se puskee läpi? Ihan vitu hirveän tuo. Mikä nämä tässä on tää tuo? Heitä mä kyllä pelkkää löytää, että saa joku eri maku. Ei se kyllä happojakkaan ole. Ei. No on. Kato, sinä tosin sanoo. Joo, me aloitettu näin. Onko tuo? Tämä on sellainen niinku suht juotava, mutta eihän mä nyt hyvää Eihän kyllä mä vittu oo. suutta, mä oon paskinta näistä kaikista vastoista. No eihän vittu muistanut saatana tämä vittu mikä oli edellinen vittu. Oli ihan vittu hirveempää paska. Tämä on tämmönen niinku 1,5 tähän vittu. Maistuu, löydän mä tästä taas saatana sekaana hupassa. Master Mugi vittu. Nyt se kaumeko paska. Hyi vittu, mä en edes kukaan takaisin saatana. Siis tuo on ihan varma, että tupla vitun keijo siinä, mutta sitten viimeinen missä ei oo mitään makua, niin onko se sitten vaan perkele se... Mikä?
Vissy. Missä on vissy? No Kivenäspesi, vittu 13. Kivenäsvesi. Mikä tuo on tuo vitun kuusi? Se maistuu alkoholiin, saatana. Tää kloorikolevi. Tiedätkö sä tän? Pistää kloorikolevi. Pistää munata. Se on mitä tapahtuu. Kloorikolevi. Ei mitä on pahaa. Mä arvastin tuo mikä mulla tuli. No niin. No mä sanon, että tupla keijosiiteri ja sitten lanterinkin on ollut tuo sekaan. Joo. Minä sanoin, että on rosie ja tuplana. Joo, tässä kävi silleen, että kymppärin vähän sekoisin, mutta molemmille on laitettu keijosiiteri ja Tapio. Tapio oli toi. Ja Tapio Tapio kiilaksi. Ja sitten random. Se mikä on random. No, en minä muista, että mikä se ennen on. No niin, sehän meni oikein satana toinen sitten. No Tapio on yksi. Random, no niin, elikkä vittu 1 virhepiste vittu. No mitä Kypärä ei muista mitä se olisi laittanut sinne? No ei, eikä se nyt rykäile pari se kippari, mikä muista ikinä mitä ne on laittanut lassiin satana. Kunhan vittu menee päähän, niin sehän se on pääasia. Täällä pistää blackjackiksi saatana. Se on Oho. 4 vittu mennään vittu. Oho. Ai saatana. No ei oo kyllä hyvä. Ohi vittu, minä pystyn vielä, eikö? 12. Niin se on 12, mä haluan se 11. 12. On huono. Mä annan lisää. Ja kuvalla yli. 6. No onneksi mulla on tää merkki. 13. Jää. 13. 20. Saatana. Minä haluan ostaa jakajalta vitosella lisää merkkejä. Se käy. Miinus 10 on nyt. No niin, vedetään seuraavaksi. Täällä on vielä kesken tuo. Mikä tuo juoman nimi muuten oli? Hyvä tänään. No niin, se on hyvä nimi. Ei saatana. Pitäis mä nyt laulaa vähän vittu. Karaoke. No niin. Pitäisikö karaoke? Perkele. Sydänystäväksi aikuinen bukin. Nyt kyllä kuulostaa pahalta. No niin. Mulla oli Mä en ole diskoon. Diskoon mennään sitä näkkiä. itse asiassa mulla oli vielä biisi. Buki! Mitä? Disko! Mitä helvetti? Mulla oli vielä biisi laulaa. Enneksi maailman kuolla. Niin ulos. Ja mene. Miten paljon sain? Astuu elämällain. Ei Nyt on herkkua. Nyt on herkkua. On välillä se joku vitu höpläytys, mutta ei tuossa vitu rankkimasta yhtään enää. Ei, niin mä kyllä tiedän itse asiassa, nyt on vähän eteenpäin. No nyt jo. Ethän olisi juonut. Mikähän tässä on se toven? Ei. No pelimies. Nyt mä maistoin. Vittu kun mä maistelemalla maiston, niin kyllä mä nyt maistoin tämän niinkö... Mitäs sinä Nyt oli mavulla. Niin. Mikä oli mavu? Kerro vaan. Siis tämä. Seltserin maista. Haistaako se minun vastauksesi? No haisteli. Haisteliko sinua vastaan? No se sikaa saa. Kippistellä. Hei! Mulla on valmiina. Ainakin tuo on se niinku pohjapaska. No pohjapaska on kaikissa maa vittu. Niin, tämä on se toinen. No niin. Vittu paska. Niin koska mä täältä maistan niitä muita, niin sitten mä otan varmaan tuo kives. No niin, pistä vittu. Kiveksen. Numero tauluun vittu. Meillä on molemmilla oli 13. 11 ja 13.
No se ihan vitukseen se meni. Eikö oo 13 yhtään? Ei oo. Kyllä täällä on 2 ja 9. Mikä tämä juoman nimi muuten on? Tämä on huomiseen. Mulla meni Niin toinen. siellä oli se vitun mangoseltsari, perkele. Voi vittu. No se mulla meni on toinen oikein vittu. Perkele, sait pisteen. Niin. Meillä on nyt Blackjack kierros tässä nyt. Minä pistän 3 merkkiä. Mulla on 3 merkkiä kanssa. Missä on jakaja? Vai onko se meidän kaksintaistelu? Ei oo kaksin taistelua vittu. Kaksintaistelu käytännössä. 9. Annallis. 13. Annallis. Se on kuva. Eipä ollut. Hui, mitä 19 saada? 17 jää siihen. Ime siitä. 15. 15. Pitää ottaa lisää nyt. Yli. Tuossa on merkki. Kyllä, 3 merkkiä vittu. Tuossa. Ja muki ottaa kans. Tuossa kanssa. No. Noniin. Joo, jakaja tarjoaa. Toivottavasti jakaja tarjoaa saatana. Ei helvetti, Oi, mulla on olkaa hyvä. Oh yeah. Muki, kippistellä. saa. Mä joo. Täällä alkaa olemaan loppupuhalluksia aika saatana vittu. Mitä helvetti? Se on puhualossa Mutta se mahdollisuus mennä vielä yksi blackjack ennen saatana loppupuhallusta. Kyllä. Noniin. Lähtekö muki blackjackiin mukaan? On. Keijolan kotiin. Paljon laitat. 3. Kolme! Kenen tämä? Sinun, naama. Vitoinen, noin. Se on joku vapana. Oho. Oi saatana. Ei. Oh, jai. Ota vittu kun täällä vittu. Oho. Nyt jos koskaan on vittu aika tuplata vittu. Ei oo rahaa niin paljon. Ei niin. Minä jää. 8. Lisää. Totta kai vittu. En tähän voi jää. 18. Kato saata. 16. 13. 16. Ja sieltä tulee voitto. Monta. 5. Tänne 3. Ei. Ja sitten täällä on erikoiset vielä. Vittu mukille ei erikoista ennen missään nimessä. No täällä on erikoiset tulee tähän. Joku jos ei oo pakko juuri. Ja täällä on erikoiset, olkaa hyvä. Yeah. Ja rankkuja vielä ottaa. Ei. Mukilla ei itse varmaan tarvi ottaa edes rankkua. Katsotaanpa paljon kun mukilla on vittu osunut satana rankkuja kohdalle vittu. Ei kun muki nukkumaan. Minä pystyn maksamaan tästä kuitenkin vittu talolle takaisin vittu. Nyt ei oo mukien päästä mukaan. Siinä on 10. Siinä on mitä mä ostin talolta. Ei tää muilla pisteellä voi laittaa tommosta juotavaa, kun tämä on maksimi tämä vittu. Otti ei auta varmaan tuo. Ei, Matti ei auta kyllä yhtään mihinkään nyt vittu. Matti Kukkarossa vittu. Minä edelleenkin tästä niinku vittu puolittaisin kyllä tämä vittu satanen paukun vittu. Minä hyväksyn puolivälille juomisen. Mutta eiköhän meillä pitää puhaltaa satana, että mitä me ollaan, kuinka me höpönä me ollaan. Missä sinun lätsä on vittu? Ei mitään joo. Aikuiset naiset. Mitä kaikki se ryystää saada? Nyt se on ainakin puolet. Vähän enemmän. Onko nami? Ei se herkkua ollut. Mitä mukilla pohjaa? Pari. Aina peruspari. Seuraava lähtee sitten aina Paarimikon vitu puhallus.
186. Ei mennyt edes kärkeen. Omalla iski saatana vittu. Pojat on päässä vittu. Ihan vitumonen humalaiska se. Tämä on taita. Oi. Mitä tässä on? Ite. Ei saata. Voi vittu sitä. Mä ensi kertaa fiksumpana. Ei vittu, en minä tiedä mitä me sanotaan. Lähdetäänkö vittu paikalle? Ensi kertaa vittu. Mä lähdetään vittu oikein vittu. Pojaska saa! Ai! Morjesta morjesta. Kävästiin tuossa baarissa pikkumukkia ja tää oli sillä välin näköjään baarimestari oli simahtanut saatana. Sulla on pelimerkkejä sen verran saatana, että sulla ei tarvi rankkua edes juomia. Mulla ei täällä vittu kun... Mitä mulla on vittu? 5 merkkiä saatana. Elikkä... Mä oon 10 ostanut, niin mulla on vittu 5 rankkua lisää saatana. Lasketaanpa montako tuolta tulee. 1, 2, 3, 4, 5... Eikö 10? 10. 10. 15. 2. 4. 7. 4. 14. 4. 11. Rosie. 7. 8. No niin, siinä on. Ei saa. Pesi kaikkia. Mä sanoisin, että Tapiolta ehkä voit mennä semmonen puolivesi ja sitten paitsi että Tapion loppuun. Nyt vetää valkeviiniä ja sitten Tapio siinä. Ei tää useampa ruoasta ollut. Tuo on kyllä. Hyi jumala, hyi saara. Saarina. Mä herkkua oikein. Ei varmasti hyi saata. Ei oo enää paljon. Ei oo enää paljon. Voi helvetti. Vittu sinne. Se meni sinne. Jumalauta. Vittu, en ois ikinä voinut juoda tommosta. No niin, se oli hyvä, että nyt on pläkäärejä pelata. No niin, nyt katsotaanpa. Mitä tää vittu? Saa. 1,54 vittu. Laskee vaan saa. No niin. Jollampala. Tarmutta iskee nyt. Hävitty mahtumaan, jos mä annan mitä pilliin. 2,19. Vissiin kovin, mutta mitä minä oon pohjaltanut kuitenkin. Törmishaiskoneelta. No näyttääkin sit. No niin, vittu Rökälet TV:stä kuittaa tähän vittu. Palataan asteelle. Ei muuta kuin ensi jaksoa. Adieu. Tiedätkö mikä? Sulla on lagaa. Oho, mitä se on? Ei. Morjesta. Vieläkö me ollaan täällä? Täällähän me vittu satana. Mukava se on baarista herätä. Baaripikko kyllä tekko. Baari Mikko on vittu hävinnyt, niin mä haluan vittu... Me pärjätään. Pärjätään vittu. Ja viinatkin on täällä vielä kaapissa satana, niin näillähän hyvin pärjää vittu. Mutta ei sinne se tarvitse. Mä jatkaa ryppäämistä satana, niin ei muuta kuin ensi jaksoa satana.
Heippa höpönä syö. Moi moi! In the midnight hour, she run more. In the midnight hour, she run more.